Mä oon Pihla Salonen ja mulla ei ole judo. Mun veli harrasti judoa. Ja sit mä olin aina siellä matolla, kun se näytti ennen kivalta. Ja sit siitä se valmentaja sanoi, että okei, tuu vaan mukaan. Ja sit se alkoi. Ja sit siinä niinku tuli kaikki, että niinku sai kamppailla, sai niinku uusia kavereita, ystäviä ja kiertää maailmaa ja kaikkea. Et se oli varmaan niinku pienempään se yksi iso syy siihen. Mä sanoisin ehkä, että se on niinku maailman yksi kilpailuimmista urheilulajeista. Maailman suosituin on kamppailu-urheilulaji. Menestyminen on tosi vaikeeta. Niin nyt se viettää se vaikeus siinä, että katso mihin rahkeet riittää. Mä oon tosi sosiaalinen, avoin. Mä sanoisin ehkä aika rohkeakin, koska musta tuntuu, että moni ei muuttaisi esimerkiksi ulkomaille niin kuin oman lajistakin. Elä hetkessä. Jos menee johonkin kisoihin esimerkiksi, niin sitä on turha jännittää, että mitä niin kuin tapahtuu tulevaisuudessa. Vaan kannattaa elää siinä hetkessä, nauttia. Esimerkiksi nyt mä olin Mongoliassa, niin mä en koskaan menisi Mongoliaan normaalisti. Niin nyt mä voin niin kuin katsoa, että ei vitsi, että onpa hienoa, että mä oon päässyt tänne näin ja mä nautin tästä hetkestä. Nyt mä pystyn keskittyä niin kuin olennaisiin tapahtumiin. Et mun ei tarvi miettiä, että onko mun rahat tähän tapahtumaan. Ja mun ei tarvi miettiä, että niin kuin, et tarviiks mun mennä esimerkiksi illalla McDonald'siin töihin. Et nyt mä voin niin kuin oikeasti sanoa, että mä oon ammattiurheilija. Ja sit nyt myös musta on semmonen paininukke. Se viedään Portugaliin, niin se tulee hyvin käyttöön siellä. Et se ei ole pelkkä se perhe, että se on niinku muukin. Niinku ulkopuolelta tulee semmoinen luotto. Niin se niinku mun mielestä korttaa vielä mun niinku itseluottamusta, että niinku, et mä pystyn tekemään mitä vaan. Olympiakulta totta kai, mutta se vaatii paljon töitä. Et se on niinku päätavoite.